Rodi, hyvää huomenta ja mukavaa torstaita kaikille. Toivottavasti paistaa risukasaan tänään meikäläisellä, mutta se on vaan toiveajattelua. Nyt mä otan sen kahvin tästä. Se on toiveajattelua, että risukasaan paistaisi tänään. Joo, sain onneksi senkin hoidettua sen, että tili ei ole miinuksella. Kun tili oli yli 6 euroa miinuksella, niin ei jäänyt kuin muutama euro jäi tilille, niin sai sen onneksi pois sen, että tili ei ole miinuksella. Kun tili oli yli 6 euroa miinuksella. Jos kävin katsomassa, niin ei ole vieläkään tullut maksua. Ja mä vihaisesti jo pistin viestiäkin sinne päin, että joku asia olisi jo etenee, kun laskut pukkaa päälle, pitäisi laskut päästä maksaa. Koska tässä on sellaisessa velkakierteessä, että heikkoja hirvittää ja tulee kallista yhteiskunnalle. Suomelle tulee kalliiksi. Näin se vaan menee. Näin, mutta on se... Näin. Mut kyllä, kai se vaan näin on. Se on hyvä, kun sais maksut maksettua, niin se on ihan jees. Kännykkälasku, sähkö. Ja sitten tietyt maksut maksettua, niin se on ihan jees. Kännykkälaskut, sähkö, vuokrata, kaikki tällaiset, kun saa maksettua, niin se on ihan jees. Muu on sitten ihan sivuseikka. Mitä laittaa hömpötykseen. Mut joo, nyt aurinko paistaa mukavasti ja toivottavasti tulee taas hyvä päivä niin kuin eilenkin oli ihan jees. Jees. Jees päivä ja... Tämmöstä, mutta... Mikäs se sieltä ääni oli? Ei ollut niin tärkeetä sitten. Noin. Joku vaan kyseli, että millä rahalla mä kävin Ideaparkissa, niin lainarahalla on jo aika paljon veloissa jo nytte. Näin, aika paljon on jo veloissa nytten, kun se Kela ei maksanut, että voi omalla rahalla humputella. Näin. Mut joo. Näin. Mutta ei tässä toivottavasti risukasaan paistaa ja tämä elämä lähtee tästä taas etenee ihan hienosti. Mutta tämä nyt ottaa koville tämä. Tämä ottaa jonkun mielestä, tämä on jollekin mielestä niin kova paikka, että minä muka tienaan niin saatanasti mainostuloilla. Niin se on jollekin niin kova paikka, että sitä pitää niin saatanasti oikein hyenasti Kelaan ilmoittaa. Nimettömästi. On se kyllä jännä, että sinne pystyy nimettömästi ilmoittaa, että ne ei varmista sitä, kuka ilmoittaa ja mitäkin. Ja sitten kun ei voi paljastaa sitä, kuka se ilmoittaa. Se on nimetty, ei myydä peljestää. Se pitäisi paljastaa se heti, se ilmoittaja, kuka sen tekee, niin sen voisi ottaa selvää ja pistää kovaa vastaan. Mutta kun ei ne voi tietää, kuka se on se, kun ei ne kerro siitä. Joku vaan nimettömästi ilmoittelee sinne. Näin. On tää kyllä tää järjestely, että rikollisia vaan suositaan niin saatanasti ja sitten tavalliset kansalaiset ei saa, kun ne tarvitsis apua, niin ne ei saa sitä apua näissä asioissa. Et ei se tästä siis enempää tästä asiaa, siitä on vatvottu jo ihan tää. Nyt mennään eteenpäin tästäkin. Keskitytään muihin asioihin kuin raha-asioihin. Pitää elääkin,
ei jäädä tuleen makaamaan. Mut joo, ei tässä nyt mitään oikein mukavaa torstaita kaikille ja mä yritän herätä tässä, miten sen pystyy heräämään tässä, kun nukuin taas niin huonosti. Kun mä ajattelin, että homma olisi hoidettu, niin ei ollut. Kyllä, laskut pukkaa päälle ja ne pitäisi päästä kohta maksamaan kaikki laskut, mutta en tiedä millä kirveellä nekin maksetaan. Mut joo. Mut ei tässä sen ihmeempää, niin mä rupeen tästä heräileen tähän aamuun ja kattoon, että miten tästä heräillään ja nouseeko hymy taas korviin vai laskeeko hymy. Sen huomaa naamasta, kun menee huonosti. Näin. Mut joo. Ei tässä mitään sen ihmeempää, niin oikein mukavaa torstaita ja viikonloppua kaikille. Ja eiköhän se tänään olisi sitten. Katsotaas, mikä se tänään on. Suomi Tanska. Ja kello 21.00 alkaa studio. 9 alkaa studio ja sit alkaa peli. Peli alkaa 9:50 ja loppuu melkein 11:30. Hitto, se kestää pitkään, kun on niitä mainoksia. Näin. Ilman mainoksilla mikään TV-kanava ei pyöri. Niin kuin TV2, missä ei ole mainoksia. Hitto, kun niitä mainoksia pystyisi ohittaa. Niin mä ohittaisin kaikki mainokset luikauksena ja pääsisin suoraan taas peliin, mutta kun on pakolliset mainokset, niin sille ei voi mitään. Näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin illan peliä odotellessa ja tällaisten onneksi sitä pääsi jo vähän aikaisemmin viettään viikonloppua. Varttii vaille yksi, että voi sitten ulkoillaan, ne ei ole kiirettä kotiutuakaan, niin voi sitten rauhassa niinku ulkoilla tänään näihin kuviin ja mukaviin aamun tunnelmiin. Toivottavasti asiat hoituu pian. Ja elämä taas hymyilee. Näihin kuviin ja tunnelmiin.